Ei sit. Tää tuntuu mukavalta. No niin, varmasti. Kuulas valkea. Hauskaa, kun sulla on nyt 3 pakaraa ja yksi niistä sun pään päällä. Aikoinaan, kun teimme Last of Us-nimisen jakson, niin sen loppuun oli ovelasti kätketty kilpailu, jota ainakin yhdellä ihmisellä oli vaikea löytää. Mutta ennen kuin lähdetään sinne päin, niin me ei ole varmaan kilpailun aihetta. Mutta nyt kilpailu on päättynyt. Kilpailu on päättynyt. Turha lähettää enää kauniita tarinoita siitä, minkä takia te olisitte parempi Last of Us-pelin päähahmo kuin tämä Joel. Joten meillä on voittaja, on aika lukea, minkälaisen tarinan hän keksi. Kyllä vaan. Vastauksia tuli ihan runsaastikin perusteet. Runsain mitoin. Perusteet olivat kenties heikkoja, mutta ainakin niitä tuli paljon. Mutta yksi ylitse muiden oli, joten hän saa palkinnon. Kerromme nimen lopussa, mutta kertokaa me ensin tämä mainion vastauksen lähettäneen kirjoittajan teksti. Olisin parempi kuin Joel, koska ulkonäköinen on erittäin post-apokalyptinen. Laiha, punaiset pitkät hiukset ja punainen parta sekä muutenkin karvainen. En ole kuitenkaan Grönberg, vaikka kuvaksessani siltä vaikutan. Että sä oot laiha. Se on totta. Virtaviivainen tuuhea olamuotoni tulee suureen tarpeeseen. Niinhän se aina. Tuossa on vähän kyllä jakovirhe, mutta joo. Virtaviivainen tuuhea olomuoteen tulee suureen tarpeeseen, sillä olen erittäin hiljainen hiiviskelijä, mikä on tärkeä ominaisuus väkivaltaisessa ja yllätyksiä täynnä olevassa maailmassa. Hiiviskelyn jalon taidon omaksuin jo teinä, kun usein runkkauksessa sotkuisena hiippailin yöllä lapsuuden kodissani talon toisessa päässä sijaitsevaan vessaan. Se on muuta sotkuista puuhaa, että kannattaa käyttää paperia. Aina sitten huljutella penistä vesilasissa. Pikkuveljeni sekä hiostavasta hiivasienestä kärsivää isos... Aha, tossa oli... Mitä? Yksi miinus tässä on, nämä välimerkit on pistetä eikä pilkkuja, niin joo. Päivä. Kodistani talon toisessa päässä sijaitsevaan vessaan yrittäen samalla olla herättämättä vihaisia vanhempiani, yöllä kukkuvaa pikkuveljeni sekä hiostavasta hiivasienestä kärsivää isosiskoani. Eräänlaista salakuljetusta sekin, se on ihan totta. Salakuljetit siementää altaaseen. Allas söi sen hyvällä ruokahalulla. Runkkaushommissa on kehittynyt pettämätön kuuluvaisti, jota yöllisillä tatinhakkausturnauksilla niin tyttöystäväni nukkuessa treenailee. Sen turvin lähestyvät uhat on helpompi havaita. Näkö siinä on kyllä vähän huonontunut ja karvaisessa kädessä ei mennä asekkaan oikein pysyä, mutta kaikesta huolimatta olisin kuitenkin loistava hahmo. Mä olen samaa mieltä. Niin pre- kuin post-apokalyptisessa maailmassa kuljet punakädessä, sillä mies on parhaiten varoillaan runkatessa. No niin, se on ase ladattuna koko ajan. PS, liitteenä teatraalinen kuva minusta ja Elliestä. Ei sisällä munaa. Se on ihan hyvä, koska Elli on alaikäinen. Aleksi Isotalo, kiitos tästä. Vai Aleksi Isomolo. Oho! Aleksi Isomolo, kiitos tästä hienosta ja koskettavasta tarinasta. Sinä sait juuri itsellesi Turtle Beachin PX22-kuulokkeet. Osoite oli mukana, joten laitan tuo tuohon päälle, niin toimiston karvaiset tytöt ja pojat saavat viedä sen postiin. Jos ei kuulu, niin kysele lisää. Ne, jotka eivät voittaneet, nyt korvat auki. Tämä ei ole läheskään se viimeinen mahdollisuus voittaa PX22-kuulokkeita. Meidän kisalla on tällä hetkellä toinenkin Turtle Beach-kisa käynnissä. Tänään on perjantai, kun näet tämän klipin. Vielä teillä on viikko aikaa osallistua tuohon kilpailuun, joka näkyy muun tv.fi-sivulla siinä sivubannerissa. Siinä on joku saatanan ruma runkkari, varmaan itse asiassa Aleksi Isotalo siinä. Ja hän siinä sitten poseeraa. Klikatkaa sitä ja osallistukaa kilpailuun, niin voitte, teillä on vielä toinen mahdollisuus voittaa PX22. Nämä on hyvät kuulokkeet, käytän niitä itsekin kotona. Joten viikko aika vielä teillä. Aleksi, älä enää osallistu, sä et tee kahdella kuulokkeella yhtään mitään. Onneksi olkoon meiltä. Onneksi olkoon, olette hieno mies ja... Laitas tonteri vielä nimmarit tähän, niin Aleksi ottaa hyvä mies. No piste tähän. Eli sinäkin voit olla voittaja, jos vaan osallistut vielä kisoihimme. Jätän vittu mullekin jotain tilaa. Tässä on paljon tilaa. Kyllä. Se on iso laatikko. Kyllä vaan. Mitä isompi laatikko, sitä suurempi tuote. Siihen tuli sellainen iloinen hymyilevä naama. Nähdään ensi kerralla.